Annetaanko isoja aplodisia Saralle ja hänen poikaystävänsä Tuomas. Mitenkäs nyt sulla on tulossa isot kilpailut seuraavaksi? Mitenkä olet valmistautumassa Miss Universum-kilpailuihin? No ihan perinteisesti urheilemalla ja muuten keräämällä sitä rohkeutta, että siellä sitten on sisua mennä niiden upeiden muiden kilpailijoiden kanssa eteenpäin. Onko kisapuvut jo hankittu? Ei ole vielä. Mitenkäs tää luistelu? Minkälainen suhde sulla on luisteluun? No ainahan sitä on tullut tehtyä 3-vuotiaana ekan kerran jälleen ja sitten sitten lähtenyt. En tiedä miten tänään menee, kun en ole 2 vuoteen ei ole päässyt. Se jää sitten nähtäväksi. Ihanaa lauantai-päivää munkin puolesta tänne Tampereelle, että eilen sain vasta kuulla, että haluanko tulla tänne ja sanoin heti, että totta kai. Ja mulla on ihan kunnia avata tää ja sanon toivottaa teidät kaikki tervetulleeksi tänne Sorsapuistoon. Ja tää on siis tämän vuosituhannen ensimmäinen rusettiluistelutapahtuma. Ja tänään teillä on harvinaislaatuinen mahdollisuus päästä sitten kuulemaan upeaa musiikkia roikkiissa ilmassa. Ja ihan vaan kuunnella sitä ja myöskin luistella tässä samassa, mikä sen mukavempaa. Ja haluan tosiaankin toivottaa teidät tervetulleeksi ja toivon teidän nauttivan tästä ihanasta säästä ja päivästä ja tästä, mitä meillä tänään on. Saatte seurata, kuinka Miss Suomi liitelee jäällä. Sara ja Tuomas, antakaa vähän tilaa sieltä kohta tämä ihana pariskunta lähtee luistelemaan. Joku sammutti valo sisältäni ja totuin hiljaa.